Meille on tärkeää olla sellainen urheiluseurojen suunnannäyttäjä ja rohkea edelläkävijä, että me tehdään asioita eri tavalla, uskalletaan kokeilla uutta. Välillä tulee virheitä, niistä opitaan, niistä mennään eteenpäin, mutta meillä on tosi tärkeää, että lapset ja nuoret, aikuiset, perheet pääsee harrastamaan. Me pystytään tarjoamaan sitä harrastusta eri tasoilla. On sitä matalan kynnyksen liikuntaa, johon on helppo tulla, voi tulla ilman aiempaa liikuntaharrastusta ja innostua siitä liikkumisesta ja saada siitä elämäntavan. Ja sitten on sitä tavoitteellisempaa kilpaurheilua, jossa pääsee sitten tavoittelemaan sitä voimistelun kärkeä ja niitä omia unelmia. Olen joukkuevoimistelija ja voimistelen tällä hetkellä Illusion Short-joukkueessa, joka on siis lyhytohjelmasarjan edustusjoukkue junnusarjassa. Illusionissa on just tosi hyvä yhteisö ja yhteishenki. Täältä saa just tosi hyviä muistoja ja totta kai kisat ja esiintymiset on tärkeitä omassa lajissa. Mä harjoittelen viikossa noin 5 kertaa ja lähemmäksi 20 tuntia, 15-20 tuntiin. Vaikka onkin joukkueen laji, niin silti kaikkia ajatellaan täällä myös yksilönä ja saa just sitä tukea valmentajilta omaan tekemiseen, vaikka ei pystyisi tehdä samalla tavalla kuin muut. Illusion ikiliiketoimintahan on vallan mainiota. Täytyy sanoa, että siitä on tullut erityisen tärkeää minun elämääni nyt varsinkin eläkevuosina. Mä oon saanut siitä sekä henkisesti että fyysisesti erittäin paljon. Toiminta on erittäin monipuolista. Ohjaajat saa meidät hyvin sillä tekemään, että me hikoillaan tunti ja huomaamatta kunto kohoaa. Ja sit sen lisäksi niin ennen ja jälkeen tuntien me puhellaan ja höpötellään kaiken maailman asioista ja maailman menosta, että sekin on yksi tärkeä tekijä tässä. Mä valmennan tälläkin hetkellä vielä sellaisia yli 16-vuotiaita nuoria ja olen itsekin paljon tehnyt tässä matkan varrella töitä lasten ja nuorten kanssa. Niin musta on tosi tärkeää, että tällä salilla ne pystyy olemaan omia itseään. Niillä on paikka, missä ne kokee, että ne on turvassa. Niillä on turvallisia aikuisia ympärillä, keille ne voi kertoa mistä tahansa ja kokee olevansa arvostettuja. Ja sen lisäksi täällä oppii tosi paljon, käsittelee erilaisia tunteita. On toki niitä onnistumisia ja niitä ilon hetkiä. Ne on täällä arjessa niitä, että oppii jotain uusia taitoja tai joukkueena saa onnistumisia. Kilpailuissa sitten taas niitä kilpailuonnistumisia, mutta sitten ehkä isoimmat opit tulee niistä epäonnistumisista, kun käsitellään yhdessä niitä pettymyksiä ja niitä vaikeita tunteita ja päästään niistä yhdessä yli. Kyllähän me tiedetään, miten tärkeää liikkuminen on ihmiselle. Että voi tarjota siihenkin mahdollisuutta matalalla kynnyksellä, niin tällaisena aikana, kun vaikuttaa jotenkin siltä, että kaikki ihan siis jo rahallisesti käy kalliimmaksi ja sitten niin kuin myös jotenkin yhteisöllisesti ehkä porukka hajaantuu aika helposti, niin seuratoiminnalla voi olla hyvinkin iso merkitys siinä, että kootaan ihmisiä yhteen ja tarjotaan mahdollisuuksia tehdä asioita ja toteuttaa itseään. Illusion on tärkeä yhteisö ja meillä on mahtava porukka ja tietenkin ihmiset aina auttaa jaksamaan, vaikka paljon hommaa onkin ja tietenkin rakkaus tähän lajiin, joukkuevoimisteluun, mutta ennen kaikkea myös sitten liikuntaan ja urheiluun, että pääsee liikuttamaan lapsia ja nuoria ja nyt ikiliikeläisiäkin, niin se on mahtavaa. Ja se auttaa jaksamaan joka päivä, kun tänne tulee innokkaita jumppareita ja aikuisia ja voimistelijoita sitten tänne innokkaana oppimaan uutta ja haastamaan itseensä, niin se auttaa myös itseesi sitten jaksamaan.